lähinnä sen takia, että ilmastonmuutos on niin iso ja monimutkainen ongelma, että yksikään maa ei pysty sitä ratkaisemaan yksin. Eli tarvitaan kansainvälistä yhteistyötä ja ilmastoneuvotteluilla pyritään sopimaan siitä, että miten maat yhdessä toimivat niin, että ilmastonmuutos saadaan rajoitettua siedettävälle tasolle. Neuvotteluissa asialistalla tietysti pitkä liuta, erilaisia aika vaikeitakin asioita, mutta peruskysymys tietysti se, että kuinka paljon päästöjä vähennetään, millä aikataululla, kuka sen tekee, miten teollisuusmaiden pitää vähentää päästöjä, kuinka paljon taas kehitysmaiden pitää tehdä ilmastotalkoissa. Toinen iso kokonaisuus koskee rahoitusta, eli miten rahoitetaan se siirtymä vähäpäästöiseen tulevaisuuteen, miten rahoitetaan ilmastonmuutoksen haittoihin sopeutuminen, kuka maksaa ja mitä niille rahoille tehdään. Sitten siellä on tietysti koko liuta sellaisia ehkä niin kuin tekniseltä vaikuttavia asioita, mutta joilla on yllättävän suuri merkitys sen käytännön ilmastotyön kannalta. Ihan vaikka sellainen asia, että miten maiden päästöjä seurataan, kuinka usein niistä pitää raportoida, millä tarkkuudella, mitä pitää kertoa, tai miten maiden pitää kertoa siitä, että minkälaista ilmastopolitiikkaa ne harjoittaa, miten ne rajoittaa päästöjä. Kuulostaa ehkä aika toissijaiselta seikalta tässä isossa kuvassa, mutta toisaalta luo sellaista luottamusta siihen, että muutkin maat tekee riittävästi. Neuvottelussa on mukana käytännössä kaikki maailman maat. Oikeastaan kaikkein pienimmistä köyhimmistä maista sitten näihin tietysti suurimpiin vaikutusvaltaisimpiin jätteihin. EU neuvottelee siellä unionina, eli yksi EU puhuu yhdellä äänellä. Kaikki 28 jäsenmaata siellä EU:n joukossa. Mutta valtioiden kesken neuvotteluja käydään sitten tietysti neuvotteluissa on liepeillä iso porukka, muuta väkeä, erilaisia asiantuntijoita, kansalaisjärjestöjen edustajia, toimittajia, yritysten edustajia. Tärkein lähtölaukaus oli varmastikin 1992 Riossa pidetty kokous, jossa sovittiin YK-ilmastosopimuksesta edelleen kansainvälisen ilmastopolitiikan perusta. 1997 laadittiin Kioton pöytäkirja, joka linjasi siitä, että miten teollisuusmaiden pitää rajoittaa päästöjä. Ja nyt sitten viime vuonna 2015 Pariisissa solmittiin historiallinen ilmastosopimus ja se on varmasti nyt sanotaan viimeksi kuluneen ainakin 15 vuoden ajalta merkittävin virstanpylväs ilmastoneuvotteluissa. Neuvottelut vaikuttaa oikeastaan kahdella tavalla ja se toinen unohtuu helposti ja sen takia sitä on paikalla alleviivata. Se ensimmäinen ja suora tapa on tietysti se, että kun laaditaan ilmastosopimuksia, ne velvoittaa valtioita tekemään yhtä sun toista, niin se suora vaikutus on parhaimmillaan ihan merkittävä. Eli ilmastosopimusten velvoittamana valtiot vähentää päästöjä selvästi enemmän kuin mitä ne muuten tekisi. Mutta sitten se toinen vaikutus voi olla jopa joskus merkittävämpi ja se on epäsuora. Tulee sitä kautta, että kun ilmastoneuvottelut pitää yllä keskustelua, luo painetta ilmastotoimille, tuo yhteen kymmeniä tuhansia, kirjaimellisesti kymmeniä tuhansia ihmisiä ympäri maailmaa, se vähän niin kuin katalysoi ilmastotoimia. Ennen kuin Pariisin sopimusta oli edes laadittu, se neuvotteluprosessi, joka johti lopulta Pariisin sopimukseen, niin se käynnisti kymmenissä maissa oman ilmastosuunnitelman laadinnan. Siis maissa, joissa muuten todennäköisesti ei olisi mietitty, että mitä nyt meidän pitää tehdä päästöjen vähentämiseksi. Siellä eri toimijat kokoontuivat yhteen pohtimaan, että mikä se meidän maan panos nyt tässä touhussa voisi olla. Ja on aika selvää, että ilman näitä neuvotteluja niin sitä ei olisi tapahtunut. Pariisissa laadittiin uusi ilmastosopimus, joka on aika monessa suhteessa historiallinen. Se on historiallinen ennen kaikkea sen takia, että se kattaa kaikki maailman maat. Se velvoittaa kaikkia maailman maita rajoittamaan päästöjä. Ja se on siinä mielessä uutta, että vaikka aiemmissakin sopimuksissa on toki kannustettu kaikkia maita toimiin, niin ne varsinaiset velvoitteet on koskenut vaan kuitenkin aika rajallista joukkoa maita. Ilmastosopimuksessa
Pariisissa nyt päätettiin myös tiukentaa tavoitetta, eli kun aiemmin oli sihdissä se, että lämpeneminen pitäisi rajoittaa enintään 2 asteeseen, niin nyt pyritään jopa pitämään se lämpeneminen vain 1,5 asteessa, ja se on erittäin iso suunnanmuutos ja sillä on iso merkitys. Pariisissa myös omaksuttiin tällainen aika uuden tyyppinen tapa linjata sitä, että miten eri maat rajoittaa päästöjä, kun aiemmin oli lähdetty siitä ajatuksesta, että neuvotteluissa ikään kuin ylhäältä alaspäin annetaan maille tietty päästövelvoite. Tämän verran nyt tämän maan pitää vähentää päästöjä. Pariisissa se käännettiin asetelma vähän niin kuin nurin päin, eli kukin maa sai tuoda pöytään oman päästösitoumuksensa, joka oli sitten kansallisesti valmisteltu ja pohdittu, että tähän me nyt oltaisiin valmiita. Voi kuulostaa siltä, että saadaankohan nyt näin riittävän paljon tehtyä, mutta se vahvuus oli siinä, että kun jokainen maa tykönään miettii, että mihin me ollaan valmiita, niin sitten se myös ehkä sitoutuu ihan toisella tavalla. Suomi voi olla kokoaan suurempi vaikuttaja ilmastonmuutoksen torjumisessa. Me ollaan kuitenkin verraten vauras maa, meillä on paljon osaamista, me hallitaan teknologia hyvin, me voidaan tehdä siitä hyvä vientituote. Ja se on ennen kaikkea Suomen omassa itsekkäässä edussa, että ilmastonmuutos saadaan rajoitettua, koska sellainen maailma, jossa ilmastokriisi on päässyt räjähtämään silmille, niin ei siellä suomalaisillakaan ole hyvä olla. Eli kyse ei ole suinkaan uhrautumisesta muun maailman puolesta, vaan ihan meidän oman ja meidän lasten ja lastenlasten edun turvaamisesta. Ja sen takia Suomen kannattaa olla aloitteellinen kansainvälisessä ilmastopolitiikassa.